M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Frankie's got me falling apart. Dracula stealing my heart. Clouding Wolfie make me howl at the moon. Really, you're a finest fish in this lagoon. Clear the Nile, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Tän syksyn mallisto saapuu Henget ja Monsterit kaupoihin huomisaamuna. Ja tämän suunnitelman avulla mä varmistan, että me ollaan koko koulun tyylikkäimmät hirviöt. Miksei vaan tulla paikalle aamulla ja oteta kyltin luona? Koska tästä tulee vuosisadan ale! Zombitkin on leiriytynyt parkkipaikalle valmiiksi. No niin, Draculaura on siis tässä. Claudine lähtee tästä. Ja sitten me ollaan jonon kärjessä just silloin, kun ovet aukee. Tajusitteko? Saanko lähteä kotiin jo? Onhan tässä jo aika myöhä. Voi ei, ostari meni kiinni. Jäätiin ansaan. Soitan kuulijalle. Se voi hakkeroida systeemit ja avata ovet. Ei, jos me avataan ovet, zombit vie meidän paikan jonossa. Hei! Yövytään täällä, niin voidaan alkaa jonottaa heti, kun ostari avataan aamulla. Anteeks, pojat. Mennään, tytöt. Voi ei! Ne pääs sisään! Zombit ehti muodostaa jonon ovelle! Jono alkaa ton kyltin luota, eiks niin? Joo, mut sitten jono alkaa mun takaa! Se kyltti, Cleo! Ei käy! Kaupat aukee ihan kohta! Anteeks, Lorvis. Kyltin mukaan jono alkaa tästä. Se ostaa lahjaa Guljalle! Romanttista! Ei! Mä! Lupasin! Mulle! Mut Cleo, mikset mee tokana? Tokana? Mä! Riittää! Tän patsaan avulla mä voin siirtyä ihan minne haluan. Mutta mä voin myös koskettaa sillä sua näin ja...